Moi, olen Antti Kivelä Asuntomyyjät.comista. Esittelen teille uuden perheasunnon täältä rauhallisesta Kuninkaan tammesta. Täällä Vennyn puistossa on paljon aktiviteetteja koko perheelle. Kesästä nautit useiden puistojen lisäksi Vetokankaan uimarannalla tai alueelle rakentuvassa puhdasvetisessä palettilammessa. Tervetuloa tutustumaan! Kuninkaan tammi on alue keskuspuiston vieressä, jossa olet hetkessä ulkoilemassa keskuspuiston vehreydestä nauttien tai Vantaanjoen polkuja kierrelle. Viherkatot, aurinkopaneelit ja muut ympäristöystävälliset ratkaisut ovat tehneet talosta tulevaisuuden asuintalo. Kauppakeskus Kaari ja Myyrmanni monipuolisine palveluineen sijaitsevat kumpikin muutaman kilometrin päässä. Asukkaiden yhteisessä käytössä ovat muun muassa sauna, kerhohuone, pesula- ja kuivaushuone sekä lastenvaunu ja ulkoiluvälinevarasto. Tämä moderni koti on nähtävä paikan päällä. Kun haluat katsomaan asuntoa, ole yhteydessä minuun. Nähdään esittelyssä!